Mä kuulin, että olisi hakusessa uusi suomalainen R&B-artisti. Se olen minä. Se mun pikku enkeli. Sä nyt pääset huipulle kaikessa, mihin sä vaan ryhdyt. Mitä jos sen pääsiskään? Totta kai sä pääset. Kato, kun näissä on just se ero. Sen takia mä lähden tonne tekemään oikeet musaa. Sä jäät tänne pakettaa paskaa. Vittu, mikä jätkä sä oot. Kela. Näytä meille, kun sä pokaat täältä joku chiksi. Vittu, sen mäkin haluan nähdä. Sä pelkäät naisia. Mitäs tsubut? Tai tytöt? Mitä sä haluat siitä? Kela, nyt se muija oli. Ymmärrätkö, se oli... Vittu, sä oot spede, jätkä. Voi perkele, voi! Käy perämällä.